Oikein mukavaa keväistä ja aurinkoista sellaista päivää kaikille. Tämä on V-Vlogin vlogipäivitys. Nyt on ollut vähän taukoa näiden vlogien kanssa. Yksinkertaisesti suoraan sanottuna laiskuuden takia, mutta tänään on niin hyvä fiilis, kun toi keväinen auringon paiste saa semmoista positiivista virettä ihmiseen. Että siitä piti justiinsa sanoa, että ehdottomasti kun näitä on noin aurinkoinen ilma ja on suhteellisen lämpöistä ulkona, niin tämä ehdottomasti antaa semmoista positiivista vireyttä niin kuin ihmiseen, että sen takia tosi mukavaa. Ja oltiin tuossa muutama päivä sitten, niin oltiin tuolla merenrannassa, siellä on semmoinen grillauspaikka, missä ihmiset voi käydä grillailemassa, niin oltiin siellä grillaamassa makkaraa ja siinä oli VT:nä oli Juhislampi ja Hei oli mukana siinä ja grillattiin siellä makkaraa ja vietettiin mukavaa keväistä iltapäivää siellä makkaraa nauttien ja jutellen, että semmonen juttu oli. Ja tällä samalla rannalla, kun siinä on se merenranta ihan vieressä, niin oli tämmönen joutsen, niin se on niin kesyyntynyt, että se tulee se joutsen, niin kädestä ottaa noita makupaloja sille antaa, ettei me ei oltu ainoita, ketkä antoi sille tämmöistä makupalaa tälle joutsenelle. Se on niin kesy, että se tuli kädestä syömään niitä makupaloja. Ja että muutkin, siinä käy paljon ulkoilijoita, niin nekin ruokki sitä joutsenta siinä. Ja sitten tuli myöhemmin toinen joutsen siihen, että se on ilmeisesti hänen vaimonsa sitten, että se on ilmeisesti pariskunta, että niitä oli kaksi sitten. Ne lähti sitten yhdessä uimaan sinne vähän matkan päähän, että mutta tämmönen mukava joutsen tapaus oli siellä samalla reissulla, kun oltiin sillä grillausreissulla, että tosi mukava iltapäivä oli kyllä se. Ja kyllä tosiaan tarvii mainostaa tätä kevättä, että tämä keväinen ilma, tämmöinen aurinkoinen ja alkaa ilma pikkuhiljaa lämpenee, niin antaa ehdottomasti semmoista positiivista vireyttä, että aivan mahtavaa. Tämmöinen vlogipäivitys tällä kertaa. Ei muuta kuin yritetään pitää vähän useammin näitä vlogeja, niin semmoista. Moikka!